Herra tasavallan presidentti, arvoisat kutsuvieraat ja hyvä yleisö täällä yliopiston juhlasalissa ja etäkatsomoissa. Lämpimästi tervetuloa ensimmäiselle Martti J. Kari muistoluennolle. Olen Hilkka Grahn ja Maran työtoverina sain kunnian johdatella ohjelmaa tässä tilaisuudessa, jolla Jyväskylän yliopisto haluaa kiittää Maraa ja kunnioittaa hänen elämäntyötään. On suuri kunnia saada luentosarjan avaajaksi tasavallan presidentti Alexander Stubb. Ennen hänen luentoaan kollegani Panu Moilanen valottaa meille hieman Maran persoonaa ja pohtii sitä, miten Mara koko elämänsä ajan rakensi Suomen kriisinkestävyyttä. Aivan ensimmäiseksi Jyväskylän yliopiston rehtori kuitenkin avaa tilaisuuden tervetulosanoillaan. Olkaa hyvä, rehtori Jari Ojala. Herra tasavallan presidentti, Martti J. Karin lähiomaiset, arvoisat kuulijat. Inter arma silent revisores rationum, kun aseet vaikenevat, ryhtyvät kirjanpitäjät töihin, toteaa sananlasku. Tämänkin päivän sotien hinta lasketaan vuosien, ehkä vuosikymmenien päästä sotatapahtumien jälkeen. Inhimilliselle kärsimykselle ei voi taloudellista hintaa määrittää. Jokainen ihmishenki, jokainen sodan inhimillinen haava, niin fyysinen kuin henkinen, on korvaamaton. Suomen sotakokemuksesta tiedämme, että sodassa särkyneet mielet johtavat ylisukupolvisiin traumoihin. Tiet ja rakennukset on helppo korjata tai rakentaa uudestaan, ja sille on suhteellisen helppo myös laskea hinta. Sodassa tuhoutunutta kulttuuriomaisuutta ei saada koskaan takaisin. Teollisella sodalla on myös ekologinen hinta. Sodat muokkaavat ympäristöä, eläin- ja kasvikunnan elinmahdollisuuksia, jopa ilmastoa. Pelätty ydinaseen käyttö tai ydinvoimaloiden vaurioituminen sodassa olisi peruuttamaton katastrofi, ei vain ihmiselle, vaan kaikelle elolliselle. Sodan jälkeinen jälleenrakennus on raskas prosessi, mutta se voi myös olla mahdollisuus uudistaa sodasta kärsineiden taloutta ja tuotantoa. Yhdysvaltojen presidentti 5 tähden kenraali Dwight D. Eisenhower varoitti presidenttikautensa jäähyväispuheessa vuonna 1961 sotateollisesta kompleksista, jolla on intressinsä konfliktien synnyssä ja ylläpidossa. Eisenhower viittasi aseteollisuuden ekosysteemiin, joka on tänään yksi maailman suurimmista toimialoista. Valtioiden ja aseteollisuuden yhteydet ovat ilmeiset. Yhteydet koskevat myös tiedemaailmaa. Esimerkiksi valtaosa Yhdysvaltojen tutkimusta rahoittavista suurimmista organisaatioista liittyy Yhdysvaltojen turvallisuuspolitiikkaan. Ihminen on siis valjastanut resurssinsa, kykynsä ja kekseliäisyytensä luodakseen tehokkaampia tapoja tuhota ihmisiä. Emme voi kuitenkaan sulkea silmiämme ja irtautua Suomena tästä kaikesta. Kuten te, tasavallan presidentti Alexander Stubb, olette osuvasti todennut, tässä ajassa tarvitaan arvopohjaista realismia. Se on pienen maan turva. Sodan hinnalla on vaihtoehtoiskustannus. Entä jos Suomi, Eurooppa ja Yhdysvallat eivät tukisi Ukrainaa? Väitän, että tulevaisuudessa hinta olisi paljon kovempi kuin mihin olemme nyt sitoutuneet, sekä taloudellisesti että ennen kaikkea inhimillisesti. Suomi on varautunut konflikteihin ja Suomen pitää varautua niihin myös tulevaisuudessa, valitettavasti. Suomen on jatkossakin panostettava kriisien ratkaisuun ja rauhan välittämiseen. Suomen pitää myös olla aktiivisesti mukana tutkimuksen, koulutuksen ja elinkeinoelämän kautta rakentamassa sodasta toipuvaa Ukrainaa, toivottavasti mahdollisimman pian. Opin tuntemaan ja syvästi arvostamaan eversti- ja työelämäprofessori Martti J. Karia johtaessani Jyväskylän yliopiston monitieteistä kriisien tutkimuksen profilointialuetta. Mara maalaili meille kuvaa siitä, kuinka Venäjä toimii konflikteissa ja niiden rakentamisessa. Se auttoi ymmärtämään sitä, mitä oli tapahtunut Krimillä ja Itä-Ukrainassa, ja ennen kaikkea, mitä tapahtui helmikuussa 2022.
Minulle Martti J. Kari oli suuri humanisti, joka arvosti Venäjän ja Ukrainan kieltä ja kulttuuria, ja siksi hän myös syvästi ymmärsi sen, mitä oli tapahtumassa. Hän myös ymmärsi ottaa paikkansa sodan tulkkina silloin, kun kansa häntä tarvitsi. Hänestä tuli Ukrainan sodan puhkeamisen jälkeen vakiokommentoija mediassa. Hän kirjoitti paljon, hän puhui paljon, väsymättä, vaikka vaikea sairaus vei voimia. Jyväskylän yliopisto jatkaa Martti J. Karin perintöä profiloitumalla tutkimuksen ja koulutukseen, joilla rakennetaan turvallista yhteiskuntaa. Tällä tilaisuudella haluamme kunnioittaa Martti J. Karin elämäntyötä. Siksi olen erittäin otettu, että te, herra tasavallan presidentti, olette lupautunut pitämään ensimmäisen Martti J. Kari-muistoluennon. Martti J. Kari opetti meille, että ei kannata olla liian sinisilmäinen maailman mullistuksissa. Ulotan tämän koskemaan paitsi sotien osapuolia, myös koko sotateollista järjestelmää ja kansainvälistä yhteistyötä. Annetaan rauhalle mahdollisuus. Herra tasavallan presidentti, arvoisat kutsuvieraat, hyvä yleisö. Martti Johannes Kari, eli Mara. Eversti, filosofian tohtori kyberturvallisuudesta, filosofian maisteri venäjän kielestä ja kulttuurista sekä humanististen tieteiden kandidaatti arabian ja islamin tutkimuksesta. Työelämäprofessori turvallisuudessa ja strategisessa analyysissä. Edellä kuultu kertoo, kuinka merkittävästä henkilöstä puhumme. Joskus, kun meidän ihmisten halutaan muistavan asioita, niitä tiivistetään, esimerkiksi 3 pointtiin. On selvää, ettei Maran elämä mahdu 3 pointtiin. Olenkin valinnut 4 teemaa, joiden kautta lähestyn sitä, kuinka Mara koko uransa ajan rakensi suomalaisten kriisinkestävyyttä. Ensimmäinen teema, tiedustelu. Helmikuussa 1988 Maralle tarjottiin hyviä hommia. Hyvät hommat olivat hommia sotilastiedustelussa, ja Mara ilmoittautuikin 1. elokuuta 1988 viestikoelaitoksen johtajalle. Tämä muutti Maran koko palvelusuran. Marasta tuli tiedustelumies ja myöhemmin se myyttinen tiedustelueversti, joka selitti, mitä Ukrainassa tapahtuu ja miksi Venäjä toimii niin kuin se toimii. Minä tutustuin Maraan, kun hän aloitti kyberturvallisuuden opinnot Jyväskylässä. Myöhemmin hänet houkuteltiin Jyväskylän yliopistoon kehittämään tiedusteluopetusta. Mara siirtyi reserviin akateemiselle uralle ja tuli Jyväskylän yliopistoon töihin vuoden 2018 alussa. Meistä tuli työkavereita ja myöhemmin ystäviä. Alkuvuodesta 2018 Mara totesi kerran lounaalla, kuinka erilaista työ yliopistossa on verrattuna työhön sotilastiedustelussa. Aiemmin ainoa tehtävä oli ollut tuottaa valtiojohdolle ennakkovaroitus valtiota uhkaavasta vaarasta. Yliopisto vaikutti Marasta kaoottiselta paikalta, eikä hän ollut ihan varma, mitä me täällä teemme. Pian Mara kuitenkin kertoi, että hän oli huomannut, etteivät työt sittenkään ole niin erilaisia. Molemmissa on tavoitteena tietää mahdollisimman paljon ja mahdollisimman aikaisessa vaiheessa. Yliopistojenkin tehtävä on oikeastaan antaa ennakkovaroitus. Ennakkovaroituksen konkretian taso vain on erilainen kuin sotilastiedustelussa. Yhteiskunnassa yleisestikin pitäisi pyrkiä varautumiseen ja kykyyn varautua. Tämä oli yksi Maran esille pitämistä teemoista. Tiedustelusta pitää riisua se maastokuvioinen mystiikka, joka siihen Suomessa usein liittyy. Tiedustelun ajattelutavan voi tuoda osaksi toimintaympäristön hallintaa melkein mihin tahansa, yrityksiin, muihin organisaatioihin ja jopa ihan meidän jokaisen arkeen. Toinen teema, Venäjä. Helmikuussa 2022 Venäjä aloitti hyökkäyksensä Ukrainaan. Pari päivää aiemmin
olimme jakaneet verkkoon Maran luennon vuodelta 2018. Siinä hän kertoi, miksi Venäjä toimii niin kuin se toimii. Luentoa on nyt katsottu yhteensä yli 2 miljoonaa kertaa, ja se teki Marasta lopullisesti julkisuuden henkilön. Maralle oli olemassa ainakin 2 Venäjää. Venäjä isolla alkukirjaimella ja Venäjä pienellä alkukirjaimella. Venäjän valtioon ja sen hallintoon Mara suhtautui epäillen. Hän piti niitä uhkana, johon meidän suomalaisten pitää varautua. Toisaalta ne ovat jotain, jota meidän suomalaisten pitää ymmärtää, mieluummin paremmin kuin huonommin. Venäjän kieli taas on kommunikaation väline, jota pitää ymmärtää, osata. Mara korosti, ettei kieli ole vain sanoja, rakenteita ja sääntöjä, vaan se on ennen kaikkea kulttuurin, kansan ja elämän kuva. Tavallisille venäläisille, Venäjän kielelle ja venäläiselle kulttuurille Maran sydämessä oli aivan erityinen paikka. Suomessa on tällä hetkellä vallalla laaja Venäjä-vastaisuus. Venäjän kieltä opiskellaan vähemmän kuin koskaan aiemmin, ja sen puhujia saatetaan jopa uhkailla julkisilla paikoilla, myös silloin, kun he ovat pakolaisia Ukrainasta. Venäjä ei katoa naapuristamme minnekään. Siksi tarvitsemme jatkossakin myös Venäjä-osaajia, niitä, jotka tuntevat Venäjän maana ja jotka osaavat venäjän kieltä. Niitä, jotka pystyvät kertomaan, miksi Venäjä toimii niin kuin se toimii, ja ehkä jopa ennakoimaan, miten se toimii tulevaisuudessa. On tärkeää, että näissä osaajissa on myös suomea ja ruotsia äidinkielenään puhuvia, sellaisia kuin Mara. 3. teema, informaatiopuolustus. Huhtikuussa 2022 Mara totesi Helsingin Sanomissa seuraavasti. Suomessa kun kysyt, kuka vastaa meidän informaatiopsykologisesta puolustuksestamme, saat vastaukseksi vain lasittuneen katseen. Mara halusi varmistaa, että jatkossa katseet eivät olisi lasittuneita, vaikka meille esitettäisiin näinkin vaikea kysymys. Siksi hän oli tärkeimpänä toimijana käynnistämässä kognitiivisen ja informaatiopsykologisen turvallisuuden kehityshanketta Kilpeä. Mara ehti johtaa sitä vain hetken ennen sairastumistaan. Nyt hanke on loppusuoralla ja se päättyy heinäkuun lopussa. Psykologinen puolustus, informaatiopuolustus, kognitiivinen turvallisuus. Perustaltaan samalla ilmiöllä on meillä ja maailmalla monta nimeä. Me olemme päätyneet siihen, että termi kognitiivinen turvallisuus kuvaa parhaiten sitä, mitä kannattaa tavoitella. Se kuvaa tavoitetta ennemmin kuin toimintaa. Se on terminä neutraali tai jopa positiivinen, mutta ennen kaikkea se kuvaa sitä, mistä kaikki alkaa, meistä jokaisesta. Suomen kognitiivinen turvallisuus ja samalla informaatiopuolustus rakennetaan yksilölähtöisesti alhaalta ylöspäin. Sen rakentaminen on tärkeää, sillä kognitiivinen sodankäynti yleistyy ja on jatkossa suomalaisellekin yhteiskunnalle nykyistä huomattavasti suurempi haaste. 4. teema, perunamuusi. Tiedekuntamme työelämäprofessoreilla on intohimoinen suhde työpaikkaravintolamme ruokiin. Yksi heistä korostaa sitä, että työpaikalla pitää olla aina, kun on tarjolla uunimakkaraa. Esimerkiksi tänään. Maran oppi meille muille taas oli se, että perunamuusia otetaan aina, kun sitä on tarjolla. Tämä kuvaa yhtä Maran keskeistä periaatetta. Sitä, että tilaisuuteen tartutaan ja se hyödynnetään aina kun mahdollista. Maran tapauksessa tällainen tilaisuuteen tarttuminen oli usein hieman kuin laskuvarjohyppy. Alussa vauhti on kova ja vielä kiihtyykin koko ajan, mutta sen jälkeen varjo aukeaa ja tuloksena on hallittu ja kontrolloitu laskeutuminen. Monet meistä tietävät, että Mara oli myös laskuvarjojääkäri. Mara sai aikaan niin paljon, koska hän tarttui mahdollisuuksiin. Siksi hän oli niin merkittävä tekijä Suomen kriisinkestävyyden rakentamisessa. Maran sähköpostiviestiensä lopussa käyttämät sitaatti presidentti Zelenskiltä, totuus voittaa valheen, valo voittaa pimeyden, kuvaa hyvin Maraa. Hän halusi tehdä työtä isänmaan hyväksi, jotta meillä kaikilla olisi parempi paikka elää ja jotta totuus voittaisi valheen ja valo voittaisi pimeyden. Kiitos siitä, Mara.
Kiitoksia puheenvuoroista, jotka kehystivät ja taustoittivat muistoluentoa. Nyt meillä on ilo kutsua lavalle tasavallan presidentti Alexander Stubb pitämään ensimmäinen muistoluento teemanaan maailmanpolitiikka murroksessa, moninapainen epäjärjestys vai monenkeskinen järjestys. Olkaa hyvä, herra tasavallan presidentti. Arvoisat Martti Karin omaiset, läheiset ja ystävät, hyvät naiset ja herrat, on suuri kunnia saada olla täällä tänään. Kun minulta kysyttiin, olisiko mahdollista tulla pitämään ensimmäinen muistiluento, niin vastaukseni yleensä ovat aika nopeita, mutta tämä taisi olla kaikista nopein, se ilman muuta ja heti. Toisin kuin Panu tuossa arveli, niin ajattelin, että tänään voisi ihan hyvin olla 4 pointtia. Nimittäin 1 marasta ja 3 maailmanjärjestyksestä. Marasta moni teistä ei varmaan tiedä, ehkä omaiset läheiset vaihto muutaman sanan. Me emme Marakassa tutustuneet hyvinkään varhaisessa vaiheessa, itse asiassa aika myöhään. Olin itse tuolla Firenzessä proffana, kun Ukrainan sota alkoi, ja minutkin havahdutti se legendaarinen YouTube-luento. Ja sen pohjalta oikeastaan otin melkeinpä heti yhteyttä Marttiin. Ja muutaman puhelun me siinä kävimme ja sähköposteja vaihdoimme, ja ne, jotka YouTubessa pyörii vähän enemmän, niin itsellänikin oli sellainen pidempi, olisiko noin 20 episodin luentosarja, jossa yksi käsitteli Venäjää. Ja se käsitteli aika pitkälti Venäjää nimenomaan Martin ajatusten pohjalta. Marttihan oli rohkea, hän oli asiantunteva, hän oli energinen, positiivinen ja huumorintajuinen. Ja koska me kaikki tiedämme, että yksi Martin lempikirjoista oli Bulgakovin Saatana saapui Moskovaan, niin veikkaanpa, että jos Martti vaikkapa yhdessä Laura Halmisen kanssa nyt kirjoittaisi uuden kirjan, niin sen nimi olisi, että Saatana ei tainnut päästä Kiovaan. Pieni pilke silmäkulmassa aina. Mutta yksi hänen lempisanomisista taisi olla, että jopa kirjan nimi Käsikirjoitukset eivät pala, joka tulee Bulgakovin ajattelusta. Mutta tällä hetkellä maailma palaa monella tapaa. Ja koska Martilla oli pilke silmäkulmassa, niin hän ymmärtäisi, että kun nyt aloitan luentoni, Martti Karin muistoluennon, niin aloitan sen siteeraamalla Leniniä. Lenin nimittäin totesi joskus Venäjän vallankumouksen yhteydessä, että on vuosikymmeniä, jolloin mitään ei tapahdu, ja sitten on viikkoja, jolloin tapahtuu vuosikymmeniä. Ja mä veikkaan, että silloin kun Martti pohdiskeli Venäjän hyökkäyssotaa helmikuussa 2022, niin tämä ajatus ohjasi häntä. Tänään siis esitän lyhyen intron, 3 pointtia ja johtopäätöksen. Ja koko ajatus on se, että yritän itse ymmärtää, millaisessa murroksessa maailma tällä hetkellä on. Ja jos vähän yksinkertaistaa, niin uskallan väittää, että tämä on meidän sukupolven 1918, 1945 tai 1989 hetki. Ja tällä tarkoitan sitä, että se on hetki, jolloin me näemme ja tunnemme, että maailma on murroksessa, että kansainvälinen politiikka ja järjestys muuttuu, mutta emme ihan tarkkaan tiedä, mihinkä suuntaan se menee.
me voimme tehdä virheitä, niin kuin tehtiin ensimmäisen maailmansodan jälkeen. Kansainliitto oli hyvä ajatus, mutta se ei ollut tarpeeksi vahva ajatus tai instituutio pitääkseen toisen maailmansodan loitolla. Tai me voimme saada asiat kutakuinkin oikein, niin kuin päättäjät saivat toisen maailmansodan jälkeen 1945 perustamalla YK:n, eli sen moninkeskisen järjestelmän, joka ulottuu tähän päivään saakka. Tai sitten me voimme olla vähän liian idealistisia, niin kuin olimme, kun itse aloitin opiskelut 1989 ja Berliinin muuri murtui. Te muistatte Fukuyaman ajatuksen historian lopusta. Uskoin siihen itse vahvasti. Luen edelleen Fukuyamaa. Mutta hänen teesinsä oli se, että nyt kun kylmä sota päättyy, kaksinapainen maailma päättyy, niin kaikki maailman 200 kansallisvaltiota gravitoituvat kohti jonkinnäköistä yhdistelmää, liberaalia demokratiaa, sosiaalista markkinataloutta ja globalisaatiota. Ajatus siitä, että avoin yhteiskunta ja teknologia edistää pelkästään hyvää. Me unohdimme, että kansainvälinen politiikka jatkoi kulkuaan. Ja se aatepohja tai arvopohja, joka meillä lännessä oli, ei ole niin helposti muualle maailmaan vietävissä. Tämänpäiväinen teesini on oikeastaan aika yksinkertainen ja sama teesi, mikä minulla on kirjassa, jota on tuossa viimeiset 5 vuotta rustannut, mutta onneksi ollaan jo käsikirjoitus- ja kustannustoimittajavaiheessa. Eli se, että nykymaailmassa meillä on aika binääri, mustavalkoinen valinta. Ja se valinta on moninapaisen, epäjärjestyksen, transaktionaalisen ja konfliktuaalisen maailman ja monen keskeisen, järjestelmällisen, institutionaalisen ja sääntöpohjaisen järjestelmän välillä. Ja tällä hetkellä, jos katsomme maailmaa, ainakin konfliktien valossa, Venäjän hyökkäyssota Ukrainaan, Lähi-idän tilanne, Syyrian tilanne, Sudanin tilanne, niin elämme konfliktuaalisessa, moninapaisessa epäjärjestyksessä. Eli ensimmäinen pointtini tänään liittyy maailmanjärjestykseen. Mehän voimme vähän yksinkertaisesti sanoa, että viimeisen noin 100 vuoden aikana meillä on ollut 3 järjestystä, josta erityisesti kylmän sodan jälkeinen aikakausi, tai oikeastaan 4. Ensimmäisen maailmansodan jälkeinen aikakausi oli moninapainen. Se johti maailmansotaan. Toisen maailmansodan jälkeinen aika oli kaksinapainen. Oli vallan kahtiajako yhdellä puolella Neuvostoliitto, suunnitelmatalous ja kommunismi ja autoritääriset regiimit. Ja toisella puolella Yhdysvallat, demokratia, kapitalismi ja eräänlainen vapaus. Molemmilla puolilla on liittolaiset ja sitten ne maat, jotka olivat jossain siinä välillä. Mutta se ylläpiti sitä geopoliittista valtatasapainoa koko kylmän sodan ajan. Ja sitä tuki tietysti YK-järjestelmä, eli moninkeskinen järjestelmä, johon sekä Yhdysvallat että Neuvostoliitto oli sitoutunut. Mutta se taistelu oli ideologinen ja systeeminen. Oli oikeasti järjestelmällinen taistelu, kumpi on yhteiskunnalle parempi. Loppupelissä tietysti amerikkalainen malli, jos voi kiteyttää, niin voitti. Ja kylmä sota päättyi osittain Berliinin muurin murtumiseen, mutta lopullisesti Neuvostoliiton hajoamiseen elokuussa 1991. Sen jälkeen me siirrymme yksinäpäiseen maailmaan. Oli olemassa oikeastaan vain ja ainoastaan yksi taloudellinen, sotilaallinen ja poliittinen suurvalta, eli Yhdysvallat. Ei sitä, etteikö konflikteja olisi ollut, uusia valtioita muodostettu 1990-luvulla, mutta perusajatus oli kuitenkin se, että läntinen malli on voittanut. Ja voimme käydä keskustelua siitä, missä vaiheessa tilanne kääntyi. Ehkäpä 2001 9/11, jolloin me lännessä omalla tavallaan luovuimme ainakin osasta omaa arvomaailmaa ja lähdimme taistelemaan turvallisuuden nimissä terrorismia vastaan, joka johti myöhemmin muun muassa Irakin sotaan ja Afganistaniin.
Tai voimme sanoa, että yksinäpäisestä maailmasta rupesi muodostumaan moninapaisempi Lehman Brothersin hajoamisen jälkeen 2008 konkurssin jälkeen tai Georgian sodan jälkeen 2008 tai ylipäätään Kiinan nousun jälkeen. Eli se hetki, jolloin länsimainen kapitalistinen rahoitusjärjestelmä kyseenalaistettiin ja ratkaisuja ei näkynyt löytyvän. Tai voimme keskustella oikeisto- ja vasemmistopopulismin noususta länsimaisissa demokratioissa 2010-luvulla finanssikriisin liepeillä tai vaikkapa Brexitistä ja Britannian erosta Euroopan unionista. Muutamat jopa käyttävät Trumpia esimerkkinä siitä, että maailma muuttui moninapaiseksi. Ja samalla oli vahva usko siihen, että kiinalainen valtiokapitalismi näyttää toimivan, koska saatiin kasvulukuja 5–10% vuosittain. Yhtä kaikki selvää oli ainakin kaikille niille, jotka kansainvälistä politiikkaa seurasivat, että murros oli tapahtumassa. Mutta itselleni ehkä se suurin hetki, eikä vaan suomalaisena, oli Venäjän hyökkäyssota helmikuun 24. päivänä 2022 Ukrainaan. Näin jälkikäteen voidaan miettiä, minkä takia Putin sen teki. Ehkä ajatuksena oli asia, jonka Mara usein toi esille, Ruski Mir. Eli yksi Venäjä, yksi kieli, yksi uskonto ja yksi johtaja, Suur-Venäjä 1800-luvulta. Ehkä se oli venäläistä imperialistista ajattelua, mutta ehkä se oli lähihistorian suurin strateginen ja taktinen virhe presidentti Putinilta. Miksi? Koska hän yliarvioi oman sotilaallisen kapasiteettinsa, koska hän aliarvioi Ukrainan sotilaallisen kapasiteetin ja koska hän aliarvioi lännen yhtenäisyyden. Eli oltiin tilanteessa, jossa uskoimme, että Venäjä kykenee tulemaan Kiovaan 3 vuorokaudessa. Ja tässä ollaan. Sota on käyty yli 1000 päivää, muistutuksena, että talvisota kesti 105 päivää. Eli ollaan tilanteessa, jossa maailman järjestys lähti järkkymään. Alussa tuntui vahvasti siltä, että me kaikki tuemme Ukrainaa. Iloitsimme YK:n äänestyksestä, 141 maata tuki Ukrainaa, noin 35 pidättäytyi ja vain 4 tuki Venäjää. Mutta silloin ehkä sokeuduimme sille läntiselle ajattelulle, joka meillä oli valloillaan, eikä huomattu, että ainoastaan 40 valtiota tästä maailmasta on sanktioinut Venäjää toimista. Ja tässä me olemme jälleen kerran ulkopolitiikan ytimessä. Joka päivä pitää tehdä valinta arvojen ja intressien välillä. Ja aika usein ne intressit painaa vaakakupissa pikkasen enemmän. Eli aina kun maailmanjärjestys muuttuu, kuten tällä hetkellä näemme, syntyy valtatyhjiöitä. Joku täyttää sen valtatyhjiön ja yrittää padota sitä valtaa aika usein omaan suuntaansa. Eli tällä hetkellä me elämme enemmänkin moninapaisessa epäjärjestyksessä kuin monenkeskisessä järjestyksessä. Toinen pointti tänään on tasapaino. Ja olen itse muutaman vuoden yrittänyt kiteyttää maailman tasapainon 3 vallan keskittymään tai kehään. Ja nämä ovat, koska akateemisessa maailmassa tämä sallitaan, yksinkertainen, ehkä jopa teoreettinen kehikko, mutta auttaa ainakin minua ymmärtämään. On olemassa globaali länsi, noin 50 maata, jota johtaa Yhdysvallat, me tietysti Euroopassa mukaan lukien sitten Japani, Etelä-Korea, Australia, ehkä Uusi-Seelanti. Meillä on aika pitkälti yhteiset arvot. Liberaali demokratia, vapaus, oikeusvaltio, ihmisoikeudet, perusoikeudet. Se läntinen arvomaailma. Mutta meitä sitoo myös yhteen se, että se maailmanjärjestys, joka oli erityisesti kylmän sodan jälkeen, pohjautui sellaiseen järjestelyyn, jossa meillä oli valtaa. Se hyödytti meitä. YK,
IMF, Maailmanpankki, WTO, maailman kauppajärjestö. Tätä vallan kehää, globaalia länttä, haastaa globaali itä. Siihen kuuluu noin 25 maata ja sitä johtaa Kiina. Totta kai vanavedessä Venäjä, Iran, Pohjois-Korea, mutta myös noin 20 maata, jotka usein äänestävät Venäjän ja Kiinan kanssa samalla tavalla YK:ssa. Ja totta kai tässäkin ryhmässä on paljon eroavaisuuksia. Kiina on strateginen, kärsivällinen ja nouseva suurvalta. Venäjä on ehkä vähemmän strateginen, aika disruptiivinen ja myös laskeva suurvalta. Huomiona Venäjän talous vuonna 1990 oli yhtä suuri kuin Kiinan talous. Tällä hetkellä Kiina on 10 kertaa suurempi. Esimerkkinä. Heitä kuitenkin yhdistää yksi asia, se on se, että he eivät pidä nykyisestä moninkeskisestä maailmanjärjestyksestä ja puhuvat paljon moninapaisen maailmanjärjestyksen puolesta. Sellaisen, jossa suuret kansallisvaltiot käytännössä dominoisivat. Kolmantena kehänä on globaali etelä. Ja myönnän ihan suoraan, että 125 valtion 4 eri mantereelta kattautuvan kokonaisuuden määritteleminen yhdeksi kokonaisuudeksi on tietysti mutkien suoristamista. Mutta heitä yhdistää yksi asia, ja se on se, että he eivät halua tehdä suoraa valintaa globaalin lännen, eli nykyisen järjestelmän, ja globaalin idän, ehkä transaktionaalisemman suhteen välillä, vaan he hakevat jatkuvasti paikkaansa. Ja totta kai tässä globaalissa etelässä on sellaisia maita, jotka tuntevat myös osittain olevansa esimerkiksi läheisessä yhteistyössä globaalin lännen kanssa. Brasilia tai Intia esimerkkeinä, ehkä Etelä-Afrikka. Ja totta kai sellaisia, jotka tuntevat myös läheisyyttä vaikkapa globaaliin itään. Mutta perusajatus on se, että globaalin etelän sisällä on niin sanottuja avainvaltioita, jotka tulevat määrittelemään sen suunnan, minne mennään. Intia on yksi niistä, Indonesia, Saudi-Arabia, Egypti, Nigeria, Etelä-Afrikka, Brasilia. He haluavat ohjaa tätä maailmaa johonkin suuntaan. Ja tulen antamaan oman ohjeen tuossa, mitä meidän pitäisi lännessä asialle tehdä. Totta kai tämän tasapainon yläpuolella on suurvaltakamppailu Kiinan ja Yhdysvaltain välillä. Totta kai tämän järjestelmän tai tämän tasapainon keskiössä on järjestelmätaistelu lännen ja idän välillä ja samalla valtataistelu. Kolmas ja viimeinen huomio ennen johtopäätöksiä liittyy dynamiikkaan. Eli ensin järjestys, sen jälkeen tasapaino ja kolmanneksi dynamiikka. Itse määrittelisin, että maailmaa ohjaa jatkuvasti 3 toisistaan riippuvaista, mutta osittain erillistä dynamiikkaa ja vaihtoehtoa. Ensimmäinen on kilpailu, eli valtioiden välinen kilpailu. Ja se lähtee pienemmistä asioista, kuten valtioiden välisten kilpailukyvyn vertailusta, ja menee syvemmälle ihan puhtaasti sotilaalliseen kilpailuun ja teknologiseen kilpailuun. Jos tätä kilpailua ei jollain tavalla padota tai koteloida, se johtaa helposti konfliktiin. Ja siitä esimerkkinä siis Venäjän hyökkäyssota Ukrainaan, Lähi-idässä Palestiina, Israel, Libanon ja Israel, Iran, tai Afrikassa vaikkapa Sudan, joka näyttää olevan unohdettu konflikti, ja sitten Syyria. Ja oma argumenttini on, että meidän pitäisi panostaa siihen kolmanteen dynamiikkaan, eli yhteistyöhön. Ja ainoa tapa, jolla me voimme padota sitä kilpailua, on se, että me löydämme yhteistyötä. Oma teesini on se, että ihmiskunnan 3 suurinta haastetta tänä päivänä ovat aika selkeät. Yksi niistä on ilmastonmuutos. Ilman, että me teemme yhteistyötä ilmastonmuutoksen hallitsemiseksi, me emme tule siitä selviämään. Toinen on teknologia. Me elämme siis maailmassa, jossa ensimmäistä kertaa ihmiskunnan historian aikana
tulee syntymään teknologinen kyvykkyys, joka on meitä älykkäämpi, joka pystyy meidät potentiaalisesti jossain vaiheessa ohittamaan. Ja jos me emme kykene patoamaan tai sopimaan yhteisistä säännöistä, jotka liittyvät tekoälyyn, niin me emme tule tästä selviytymään. Ja kolmas haaste on synteettinen biologia tai bioteknologia, jossa siis CRISPR-teknologian myötä ollaan tilanteessa, jossa ihmisen geenejä, DNAta voidaan manipuloida, joka siis käytännössä kytkee irti perusbiologisesta ihmisyydestä sen, mikä joskus on ollut. Nämä ovat niin suuren luokan kysymyksiä, että jos niitä ei yhdessä ratkaista, niin syntyy erillisratkaisuja, jotka ovat hyvinkin haasteellisia. Siis yhdistelmä tekoälyä ja bioteknologiaa muuttaa talouden tavan, jolla me teemme työtä, politiikan tavan, jolla me kommunikoimme, sodan tavan, jolla me käymme sotaa ja myös tieteen ja tavan, jolla me olemme ihmisiä. Näihin kaikkiin, plus tietysti demografiaan, kehitykseen, talouteen ja niin edespäin, tarvitsemme yhteistyötä. Ja tästä tulen sitten johtopäätöksiin ja ehkä varovaiseen ehdotukseen siitä, mitä me voimme tehdä. Ensimmäinen asia, joka pitää tehdä, on siirtyä moninapaisesta epäjärjestyksestä kohti monenkeskistä järjestystä. Ja se tulee vaatimaan vallan uusjakoa. Sen takia esimerkiksi Suomi panostaa tällä hetkellä hyvinkin vahvasti globaaliin etelään. Demografia ja yleiset talouden kehityssuunnat osoittaa, että se dominaatio, joka meillä on ollut lännessä viimeiset parisataa vuotta, ei ole kestävällä pohjalla. Jos me haluamme monenkeskistä yhteistyötä, niin meidän on myös annettava valtaa globaalille etelälle. Sen takia me teemme ehdotuksia YK-järjestelmän uudistamisesta. Sen takia me teemme ehdotuksia erilaisten kansainvälisten instituutioiden uudistamisesta. Koska pienen valtion intressissä on aina, että kansainvälinen instituutio toimii. Jos se ei toimi, silloin valta siirtyy suurille pelaajille, tyyliin Yhdysvallat, Kiina, Venäjä, Brasilia, Intia ja moni muu. Toinen teesi on se, että jos me kykenemme muuttamaan kansainvälisen järjestelmän ja jakamaan vallan uudella tavalla, niin olen varma siitä, että pääsemme irti konflikteista ja pystymme koteloimaan sen kilpailun. Ongelma on se, että me näemme tällä hetkellä enenevässä määrin konflikteja nimenomaan siksi, että niiden ratkaisut ovat vain transaktionaalisia. YK ei ole yhdessäkään keskeisessä rauhanvälitystoiminnassa nyt. 90-luvulla voi olla Bosniasta tai Jugoslavian sodista mitä mieltä tahansa. YK oli siellä. Voidaan olla Afganistanista mitä mieltä tahansa. YK oli siellä. YKlla oli aina, tai Darfurista mitä mieltä tahansa. YK oli aina läsnä. Nyt ei enää ole. Ja jos rauhaa välittää transaktionaalisesta näkökulmasta alueellinen toimija, niin se hyvin harvoin saadaan aikaiseksi. Ja tämä johtaa sitten kolmanteen ja viimeiseen johtopäätökseen. Haluammeko jatkaa nykymaailmassa, eli status quossa, vai uskallammeko tehdä jonkinnäköisen muutoksen kansainväliseen järjestelmään? Ja meille suomalaisille tämä on tietenkin vaikea kysymys, koska me olemme ensimmäistä kertaa saaneet valita ne kansainväliset ja läntiset instituutiot, jossa me haluamme olla läsnä ja me haluamme olla mukana, kuten esimerkiksi NATO-jäsenyys. Tämä on meille aina mielenkiintoinen kysymys sen takia, että kansainväliset säännöt, laki ja instituutiot toimivat meidän näkökulmasta paremmin. Oma arvioni on se, että maailmanjärjestyksen rakentaminen, uuden sellaisen, kestää 5-10 vuotta minimissään. Ne eivät synny sormia näpäyttämällä, vaan aina kun valtaa jaetaan maailmassa uudestaan ja uudella tavalla, siinä menee aikansa. Viimeisenä huomiona, ja lopetan tähän, totean vaan sen, että meillä Suomella on ollut aina
aivan uskomaton kapasiteetti selviytyä vaikeistakin paikoista. Joskus on aina hyvä pysähtyä esimerkiksi itsenäisyyspäivänä miettimään meidän historian suurta kaarta, ei vaan Ruotsin alaisuudesta Venäjän autonomian aikaan, vaan itsenäisyyttä vuodesta 1917 tähän päivään. Ja katsokaa, missä asemassa me olimme kansallisvaltiona muihin maailman valtioihin nähtynä. Olimme köyhä kehitysvaltio. Me olemme juuri käyneet läpi tapahtumat 1918 ympärillä. Me lähdimme rakentamaan uutta Suomea. Syttyi toinen maailmansota ja talvisota. Selvisimme siitä jatkosodasta ja Lapin sodasta. Jälleen kerran olimme kehitysmaa. Miettikää, missä me olimme 1945 ja missä me olemme 2024. Ja meidän menestystarina perustui pitkälti siihen, että me kykenimme kansakuntana nousemaan toisen maailmansodan jälkeen Stalinin rauhasta, valvontakomissiosta, Venäjän puristuksesta huolimatta kansainvälisen moninkeskisen yhteistyön kautta siihen asemaan, missä me tänä päivänä ollaan. Ja samalla totean, vaikka välillä tuntuu siltä, että maailma on epäjärjestyksessä, että se informaatiotulva, joka meille heitetään joka päivä, aiheuttaa ahdistusta, pelkoa, joka välillä vähän huolta. Mä voin taata teille, että kun on nyt saanut olla tässä virassa 9 kuukautta ja nähnyt läheltä sitäkin työtä, mitä Mara joskus aikoinaan tiedustelupuolella teki, tai sitä työtä, mitä meidän puolustusvoimat tekee, tai sitä työtä, mitä meidän viranomaiset tekee, niin on syynsä sille, että me olemme yksi maailman valmiimpia kansakuntia kohtaamaan kriisejä. Ja Martin hengessä muistakaa, että kriisit syntyvät myös kognitiivisesti ja meidän korvien välillä. Pidetään pää kylmänä, sydän lämpimänä ja muistellaan Marttia. Kiitos. Parhaimmat kiitokset erinomaisen mielenkiintoisesta luennostanne, herra tasavallan presidentti. Tilaisuuden lopuksi kuulemme professori Mantero Holmilan päätössanat, jotka summaavat kriisien olemusta ja kriisien ymmärtämistä. Herra tasavallan presidentti, arvoisat kutsuvieraat, hyvä yleisö. Kriisit ovat aina olleet osa ihmiskunnan historiaa, hetkiä, jotka tekevät haasteet näkyviksi, hetkiä, jotka pakottavat yhteiskunnat kohtaamaan ne, tekemään päätöksiä ja mukautumaan. Seuraavassa tarkastelen kriisejä en 4, mutta 3 määrittävän tekijän kautta. Ensinnä, mitä kriisit paljastavat, toisekseen, miten ne kehittyvät ja kolmanneksi, miten niihin reagoidaan. Ensimmäinen ajatus on siis se, että kriisit paljastavat. Ennen kaikkea ne tuovat esiin yhteiskuntien, talouden ja poliittisten järjestelmien heikkoudet ja haavoittuvuudet. Esimerkiksi vuoden 2008 globaali finanssikriisi ei ollut pelkästään riskialttiiden sijoitusten tarina. Se paljasti yhteiskuntien syvemmät rakenteelliset ongelmat. Samoin COVID-19-pandemia ei ollut vain terveydenhuollon kriisi. Se toi hyvin konkreettisesti esiin terveydenhuollon epätasa-arvoisuuden, globaaleiden toimitusketjujen haurauden ja taloudellisen eriarvoisuuden sosiaaliset kustannukset. Mutta samalla kun kriisit paljastavat, ne myös peittää. Yhdysvaltalainen tutkija Janet Reutemann ei syyttä ole kutsunut kriisiä yhteiskunnallisen ajattelun sokeaksi pisteeksi. Tähän liittyvä haaste on se,
että meillä on kehittynyt taipumus nimetä lähes kaikki poikkeukselliset ilmiöt tai haasteet kriiseiksi. Ja tämä kehitys ei ole suinkaan ongelmaton. Yksi esimerkki kriisistä sokeana pisteenä on vuonna 2014 puhjennut Itä-Ukrainan sota. Mediassa ympäri länsimaailmaa tapahtumat uutisoitiin lähinnä kriisinä, vaikka kysymys ei ollut vain kriisistä, vaan väkivaltaisesta konfliktista, sodasta. Herääkin kysymys, entä jos olisimme pyrkineet ymmärtämään tapahtumia ensisijaisesti Venäjän masinoimana väkivaltaisena konfliktina, sellaisena kuin Marasen esimerkiksi näki, niin olisimmeko suhtautuneet Venäjään toisin? Kriisin toinen ulottuvuus on se, että ne eivät vain kehity erillisinä saarekkeina, vaan ne kietoutuvat toisiinsa, luoden niin sanottuja monikriisejä, päällekkäisiä kriisejä, jotka vahvistavat toinen toisiaan. Yksi esimerkki tällaisesta ilmiöstä on itse asiassa nyky-Euroopan kehitys suunnilleen vuodesta 2008 aina tähän päivään asti. Venäjän hyökättyä Georgia vuonna 2008. Silloinen ulkoministeri, nykyinen, tänään täällä eturivissä istuva tasavallan presidentti, piti niin sanotun 080808 puheensa. Puheen ydin oli se, että kansainvälisessä suhteessa oli alkamassa uusi aikakausi. Puhujan mukaan aikakausi, jolla ei vielä tuolloin ollut nimeä. Nyt me voimme varmuudella antaa aikakaudelle nimen. Se on kriisien aikakausi. Georgian sodasta ja samanaikaisesta finanssikriisistä alkoi toinen toistaan seuraavien, mutta yhteenkietoutuneiden kriisien ketju. Eurokriisi, EU-legitimiteettikriisi, Krimi ja Ukrainan sota, korona, pakolaiskriisi ja lopulta Venäjän täysmittainen hyökkäyssota. Ja tänään meillä on akuutti huoli siitä, että kriisien ympyrä sulkeutuu jälleen Georgiaan, jonka tulevaisuus on veitsen terällä. Italialaisen ajattelijan Antonio Gramscin mukaan kriisi on tilanne, jossa vanha on kuollut, mutta uusi ei ole vielä syntynyt. Se on välitila, jossa ilmenevät yhteiskunnan kuolettavat sairaudet. On ilmeistä, että kansainvälinen järjestys on yhä edelleen tällaisessa gramscilaisessa välitilassa, jota tasavallan presidentti juuri myös hahmotteli omassa puheenvuorossaan. Kriisin kolmas ulottuvuus, eli niihin reagoiminen, liittyy erityisesti kriisin aiheuttamaan poliittisen perspektiivin kaventumiseen, jonka hallitseva piirre on vaihtoehdottomuus, niin sanottu joko-tai-tilanne. Tämä tilanne ilmenee etenkin siten, että maltillinen, yhteiskunnallinen ja poliittinen keskusta tyhjenee, kun kamppailu siirtyy yhä enemmän erilaisiin ääripäihin. Voidaan ajatella, että tätä gravitaatiota tapahtuu juuri näihin ääripäihin, niin kuin tasavallan presidentti juuri mainitsi. Kun tasavallan presidentti puhui juuri maailmanpolitiikan murroksesta, jossa valittavana on joko moninapainen epäjärjestys tai monenkeskinen järjestys, se on oikeastaan aika osuva kuvaus kriisin aiheuttamasta tällaisesta joko-tai-tilanteesta. Moninapainen epäjärjestys tarkoittaa nimenomaan keskustan tyhjentymistä, kun sitä vastoin monenkeskinen järjestys tarkoittaa ihan kirjaimellisesti sitä, että järjestelmä rakennetaan keskeltä käsin. Keskellä on tilaa erilaisille tulkinnoille, näkökulmille, jopa erimielisyyksille, mutta ennen kaikkea keskellä on tilaa erimielisyyksien hallinnalle. Lopuksi haluan nostaa esille kaikista akuuteimman kysymyksen. Miten kriisikestävyyttä tulisi rakentaa? Kriisikestävä yhteiskunta rakentuu tavallisten arkitoimintojen ympärille. Historia osoittaa, että uudet kriisit on aina erilaisia kuin ne, mihin varaudutaan. Vaikka valmiussuunnitelmat ovat oleellinen osa yhteiskuntien kriisikestävyyttä, niin niistä parhaatkaan ei toimi, ellei yhteiskunnan perusta ole kunnossa. Tämä tarkoittaa sitä, että yhteiskunnassa vallitsee luottamus ihmisten ja instituutioiden välillä, mutta myös ja ennen kaikkea ihmisten kesken. Martti J. Karin toiminta tällaisena hyvin epävarmana aikana on malliesimerkki siitä,
miten kriisikestävyyttä rakennetaan arjessa. Maran ympärille syntyi ilmiö, jonka pohja oli nimenomaan se, että Mara herätti luottamusta. Mä sain itse tästä ikimuistoisen ja vaikuttavan kokemuksen, jonka mä nyt jaan teidän kanssa. Oli 25. päivä helmikuuta 2022. Suursota oli syttynyt ja pelättiin, että Venäjän onnistuu vallata Kiova. Tässä tilanteessa hieman asioita selvittääkseni, niin mä päätin, että mä soitan parhaalle tuntemalleni Venäjän asiantuntijalle, eli Maralle. Mara vastasi puhelimeen ja mä sanoin Maralle näin, että Mara, mä tiedän, että sulla on ihan älytön kiire, mutta olisiko sulla hetki aikaa? Ja tähän Mara vastasi sillä niin kuin maramaisella tyylillä sillä hyvin välittömästi, että Antsa, sä oot mun ystävä ja mulla on aina aikaa ystäville. Hyvät kuulijat, tapa, jolla ymmärrämme kriisejä ja reagoimme niihin, rakentavat kriisikestävyyttä, muokkaavat tätä hetkeä ja ennen kaikkea tulevaisuutta. Tässä työssä Maran jälkeensä jättämä perintö elää ja toimii meille mallina siitä, miten rakennetaan kriisikestävää luottamusyhteiskuntaa myös tulevaisuudessa. Kiitos. Kuulemme nyt Niina Karin puheenvuoron. Sir, arvoisa herra tasavallan presidentti, yliopiston kollegat, Maran kollegat ja kaikki te yleisö täällä ja kuvaruudun ääressä. Haluan jakaa 2 pointtia. Maralla oli kymmeniä tällaisia työvihkoja ja yhden sieltä kirjan välistä löysin kortin, jossa lukee: ainoa paikka, missä menestys tulee ennen työtä, on sanakirja. Toinen, mitä hän jatkuvasti meille perheväelle hoki, että päätös, vaikka vääräkin päätös, laukaisee toiminnan. Näillä eväillä ja sanoilla kiitos tästä. Lämpimät kiitokset vielä muusikakuorolle ja professori Holmilalle. Luentosarjamme jatkuu vuoden päästä ja toivomme tällöinkin näkevämme runsaslukuisen yleisön täällä Jyväskylän yliopistossa. Suuret kiitokset yleisölle paikan päällä ja etäkatsomoissa. Toivon, että istutte vielä hetken paikoillanne, niin salista poistuminen sujuu rauhallisesti rivi kerrallaan. Turvallista kotimatkaa.